No niin, taas on uusi viikko ja uusi kirjailijahaastattelu meillä täällä. Mä oon tosiaan Anita Salo, mä oon health coach, terveyshyvinvointivalmentaja, muun muassa energiahoitaja, pitkän linjan holististen töiden parissa toiminut. Teen joka viikko täällä meillä näitä kirjailijahaastatteluja. Tänään meillä on vieraana Matti Nokela. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Mahtavaa saada sut tänne haastateltavaksi. Samoin, kiitoksia. Kiitos. Joo, ja tänään käydään läpi sun uutuuskirjaa Hyvinvoiva työntekijä ja tuloksellinen ryhmä, ja tämä on tosiaan ihan hiljattain ilmestynyt. Voitaisiin ensin lähteä siitä liikkeelle, jos kertoisit vielä meille itsestäsi, että mitä teet, kuka olet, missä päin olet ja niin poispäin. No, minä olen Helsingin Töölöstä ja olen erityisopettaja koulutukseltani. Olen ollut Hesperian sairaalan nuorisopsykiatriassa töissä ja Kellokosken rehtorina. Ja sitten olin hoitoonohjauskouluttajana ja puheeksiottovalmentajana ja tein hoitoonohjausjärjestelmiä isoisiin firmoihin. Mutta Hesperian aikana innostuin työnohjauksesta ja hyvinvoinnista, omasta hyvinvoinnistani myöskin. Olin perustamassa Suomen työnohjaajia ja mulla on nyt 40-vuotisjuhlat takana tästä työnohjauksesta. Olin se puheenjohtajana 10 vuotta siinä alkupäässä ja sitten siinä loppupäässä rupesin perustamaan johdon työnohjausta Helsingin kaupungin kanssa. Sattuman kautta kokeiltiin johdolle työnohjausta ja siitä tuli hyvä palaute ja sitten me keksittiin se, että me ruvetaan kouluttaa johdon työnohjaajia ja siihenkin perustettiin yhdistys ja arvaa kuka sen puheenjohtaja oli. Se oli minä tietysti 10 vuotta. Mä olin niin innostunut tästä ja sitten mä rupesin työnohjaamaan ja työhyvinvointikoulutuksia pitämään. Mä oon pitänyt nyt parikymmentä vuotta ja saanut hyvää palautetta ja mun tapani on olla kansanomainen ihminen ja puhua niin, että ihmiset ymmärtää. Olen erityisopettaja, niin siitä johtuu varmaan tämä. Joo, hieno juttu. Ja onnittelut myös tästä 40-vuotisjuhlasta. Joo, no sitten oli samalla tänä vuonna oli 20-vuotisjuhlat johdon työnohjaajissa. No niin, vau. Joo. Joo, kiitos. Ja tästä uudesta kirjasta, niin jos kertoisit meille vielä siitä tarkemmin, että mistä tämä kirja oikein kertoo ja mitä kaikkia aiheita siinä on käsitelty? No, tämä kirja kertoo siitä, miten mä oon työhyvinvointia kouluttanut ja miten ryhmädynamiikkaa kouluttanut. Se kertoo ihmisen aivoista ja miten ne saadaan rentoutumaan. Siinä on aivokuvia siinä alkupäässä pikkusen semmoisia, mutta ne on kansanomaisia. Ne ei ole neurologin tekemiä kuvia, vaan ne on flappitaululle piirrettäviä kuvia, jotka on sitten siirretty sinne samoin ryhmädynamiikka on semmoinen ihan selkokielinen ryhmädynamiikka. Ja tarkoituksena on se, että ihmiset voisivat helposti ja nopeasti, niin kuin näette, niin tämä on aika ohut kirja. Niin tämän lukee tuossa metromatkalla Kontulaan, että se on sillä helppo kirja lukea ja siitä saa selvää ja tietysti sit kannattaa tilata työnohjaus itselleen. Kyllä. Joo, hyvä. Haluaisitko lukea meille otteen siitä tosi ja jos vielä voisit näyttää sitä kantta vähän lisää? Se on ihan tosi hieno se kansi myös. Näkyykö se nyt sinne? Joo, näkyy hyvin. Joo. No nyt mä en pysty lukemaan. No mä luen täältä tämmöisen yhden kohdan. Joo, ei tarvitse pitää sitä siinä, kyllä se voi laskeekin. Kiitos. Joo. Mä mielelläni luen. Täällä on ihmisen huolto-opas.
täällä, sen mä näytän tässä, tämä ihmisen huolto-opas. Musta on kiva, että ihmisellä on tämmöinen huolto-opas. Esimerkiksi yksi työnohjattava, kun mä jaan tänne työnohjauksessa, niin yksi työnohjattava, niin mä vielä 10 vuoden kuluttua se oli hänen seinällään. Hän sanoi, että hän aina tarkistaa, että hän voi hyvin. No niin, mutta mä luen täältä sivut 40 väsymystä vastaan. Väsymystä vastaan, ja se on tuo ihmisen huolto-ohje. Tässä on aina vinkkejä, vähän semmoisia yksinkertaisia vinkkejä, että opettele sanomaan ei kohtuuttomille vaatimuksille. Tämä koskee niin sekä itselle asetettuja vaatimuksia kuin muiden vaatimuksia, äläkä vaadi muiltakaan liikaa. Käytä vapaa-aikaasi oikein, älä ohjelmoi ajankäyttöäsi liikaa, opettele joskus vain olemaan osan aikaa. Hetken hiljentyminen auttaa aivoja lepäämään ja tuottamaan uutta. Tämä on niitä minitaukoja, mitä me töissä kannattaa tehdä. Ja etsi hyvää mieltä tuottavia asioita. Katso ihmisen huolto-ohje. Ei vain viihdettä, vaan myös hiljaisuutta, kirjallisuutta, käsityötä ja liikuntaa. Korostan liikuntaa aika paljon myöskin. Karttapäihteitä ja rahapelejä. Ne antavat nopean helpotuksen, mutta eivät toimi hyvinvoinnin tuottajina. Sivuvaikutukset ovat arvaamattomia. Käy työnohjauksessa. Tässä mä näistä päihteistä sen verran puhun, että niitä ei kannata. Ne vaan vie niin kuin alaspäin. Että jos illalla juo pullon viiniä, niin aamulla on väsyneempi kuin illalla. Kyllä, ihan varmasti. Joo. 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 Tämmöisiä